vaan tuossa osassa täällä, kun näyttää, että kummalla sivulla kuljetaan, niin se vaan siinä kuluu kohta. Tänne laajan. No niin, mennään vaan yli. Nyt käännät tästä oikealle. Tänne päin, tänne päin. Hyvä. Tänne. Mennään tätä laittoa vuorostona. Aina jos tullut autoja, niin minä sitten otan koiran vierelle. En välttämättä kiinni ota, mutta niin, että ei sitten tota äkkiliikettä koira tie auton alla. Aivan upeasti menee. Tänne päin. Must. Oo. Pari kertoo käskeä, niin siltä se muistuttaa. Minä jos mä en piiloon, niin arvon tullut hätää, että missä. Pari kertoo metässä, kun jään puun taakse piiloon ja kutui. Oli se hämillä, että minnekä se järvisi. Jep, tämmönen päivälenki.